Nyt Jami nukkumaan. Äiti, en mä vielä halua mennä nukkumaan. Sä menet nyt tai et koskaan? Kun mä en nyt oikeesti vielä. Okei, ei sitten. Yes. Jami, nyt nukkumaan. En mä vielä halua, mä haluan pelaa hetken aikaa. Sä et saa pelaa hetken aikaa. Sä nyt sammutat tuon pleikkari tai mä tuun sinne asti. Äiti, saa mun biisi ihan hetken aikaa pelata. Ei, minä päätän tässä talossa. Mä omistan tän talon, joten sä saat nyt turpaan. Hei, kokisties. Jami, ei tähän aikaan voi vetää kokista. Miksi? Ei mitään pahaa tästä. Ei tässä ole mitään muuta sokeria. Jos sä juot kokista myöhään, niin pilkku tulee hampaisiin, tekee reikiä yön aikana. Oikeesti? Kyllä. Joten annapa se nyt tänne. Ja mä vien sen pois. Joo, vielä voi. Ei. Äkkiä kun... Ei kai monsterissa on hampaista. Ei. Miksi nämä meni kahdestaan vessaan? Miksi koko vielä? Miksi koko päälle? Hyi. Entä jolet?